Morjes. No niin. Täällä on taas chili haasteita. Joten tässä, että lähdetään tekemään tänään Rafit chili haaste. Otetaan nyt paljon, kun tää on kyllä yllättävän tulista tämäkin. Mutta tämä on tämmöinen lämmittelyhaaste oikeassa tulevaan haasteeseen. Kokeilla syödä 2 rafichiliä. Mutta kävin tänään Jyväskylän Prismassa. Ajattelin säästää tämän haasteen pikkusen myöhemmälle tasolle. Tämä tulisempaa chiliä ei Suomen kaupasta saa. Eli kyseessä on Nakamoritsi. Nakamoritsi, joka on yksi maailman tulisimmista chileistä. Tämä haaste voi olla ehkä jotain hirveetä, mitä tulee koittamaan. Mutta nyt tässä eka selvitä Rafit-haasteesta. Rafit on jotakin keskiverosti. Se on jotakin Scoville asteikolla. Jotakin, oliko se 100 000. Nakamorissa se on jotain 9 kertaa enempi. Mä nyt katson, että miltä ne tuntuu tämän yhden jälkeen. Uskaltaako sitten syödä toista? Tää on tulinen. Tää on kyllä ihan hyvä ruokachili, mutta tää on kuuma. Oho. Oi vittu. En tiedä, jogurttia. Tarviikohan sitä? Sitä aika kuumaa. On. Näitä kyllä. Joo, ehkä tähän purkkia kyllä tarvitsee. Se tulista. Kipua. Kipua on kipua. Pystyy puhumaan vielä. Okei. Okay.
Mä mietin tässä, että Nakamori on 9 kertaa tulisempi. 9 kertaa tulisempi kuin Rafit. Eli tuossa on suunnilleen naltettu 2 Rafittia 200 000 skoville. Ja kyllä se koskee. Mutta oma pahempaa kippua käynyt joskus läpi, mutta kyllä se koskee. Ehkä tämä on hyvä lämmittelyhaaste. Ei muuta. Jatketaan jogurtin syömistä. Palataan myöhemmin Nakamoris-haasteeseen. Ja kokeillaan maistaa maailman tulisinta chiliä, mitä Suomessa saa. Ja maailman kolmansin tulman siitä tulisinta chiliä, eli Nakamoritsi. Siihen asti.